Hei, mä oon Tuomas Tiainen Jyväskylästä kotoisin, nykyisin Helsingissä työskentelevä sarjakuvan tekijä. Joo, eli tilojen käytöstä mun sarjakuvissa. Tila on mulle ihan ensisijainen asia sarjakuvassa. Mä jotenkin koen sen tosi tärkeänä, että mulla siis henkilöhahmot ne on oikeastaan vähän niin kuin toissijaisia. Ja välttämättä mua ei aina edes hirveästi kiinnosta. Musta tuntuu, että mä pidän niin kuin tilaa jotenkin todella tosi isossa arvossa, ja mä tykkään myös siitä niiden tilojen rakentamisesta. Ja aika usein ne on semmosia, mä en myöskään osaa piirtää suoraa viivaa tai että ne menis jotenkin tosi hienosti. Yksi sääntö, jonka heitän romukoppaan, ei ole pakko piirtää suoraa viivaa, jos ei halua piirtää suoraa viivaa. Ja jos haluaa, niin sit käytän joskus viivotinta siihen. Mutta ne tilat, joita mä piirrän, ne on aika usein tämmöisiä niin kuin urbaaneja tiloja, joko vaikka niin kuin sisätila jossain asunnossa tai virastossa tai toimistossa tai jossain. Tai sitten ne on semmosia vähän niin kuin kummallisia, ehkä joutomaan tyyppisiä, mutta kuitenkin, että niissä on, mä tykkään semmoisen niin kuin tiettyjen ulottuvuuksien ja kerroksien hakemisesta. Ja aika usein siihen liittyy semmoinen vinous. Seinät vähän niin kuin, kaatuu päälle, tällainen hauskasti sanottuna, että ne on aika vinoja ja vähän niin kuin vinksallaan. Ja mä muistelisin, että tämä saattoi lähteä siitä, että mua tuskastutti, että kun mä en ole ikinä opetellut mitään, niin kuin, että miten jotain perspektiiviä pitäisi käyttää. Mä en siis edelleenkään niin kuin tiedä siitä mitään. Ja sitten se ahdisti tosi paljon että en mä osaa tätä. Ja sitten mä vaan rupesin piirtämään semmosia asioita, vaikka jotain niin kuin, jos on vaikka huone, siellä on jotain hyllyjä ja sohvia ja oviaukkoja. Mä rupesin vaan piirtää siten, miltä musta tuntui. Ja sitä mä oon nyt jatkanut tästä. Mä piirrän niitä tiloja siltä, mistä musta tuntuu, enkä mä välitä mistään, että miten se oikeasti, niin kuin, tai oikeassa elämässä, miten ne menis ne suhteet ja ties mitkä asiat. Se, miten mä niitä tiloja kehittelen, niin aika usein mä saatan jopa, jos on vaikka, mulla on päähenkilö ja se asuu kerrostaloasunnossa, niin mä saatan piirtää sen pohjapiirustuksen, että tää on tämmönen. Ja aika usein se on se paikka, missä minä itse asun, koska se on helppo tehdä ja niin, se on helppo hahmottaa. Ja sit kun mä niitä tiloja piirtelen eri sivuihin ja ruutujakaan mä en oikeastaan hirveästi käytä. Tää on myös yksi juttu, ei tarvitse piirtää ruutuja, jos ei halua. Mutta kun mä näen oikeastaan, että mulla on niinku kamera käytössä ja sitten mä sijoittelen sitä ihan kummallisiin paikkoihin siellä päähenkilön kuvitteellisessa asunnossa. Eli se saattaa olla tämmöistä, että mulla on niinku aika tarkkaan, että tossa on oviaukko ja tossa on toi kylppäri ja tosta pääsee sitten tonne ja tonne. Tässä on mulla, ehkä mä voin paljastaa, että tässä on pari tämmöistä niin kuin, lähdeviitettä näissä mun piirtämistiloissa. Yksi on tämmöinen 20-luvun, siis 1920-luvun saksalainen ekspressionismi ja esimerkiksi elokuvat, mitä siellä tehtiin niinä vuosina, niin mä jotenkin oon tykästynyt ihan jo siis teininä, kun mä löysin näitä tiettyjä elokuvia tai muita, niin mä tykästyin tosi väkevästi niihin. Ja toinen on sitten, tämä on myös vähän tämmöinen salaisuus, mutta voin paljastaa, että tämmöiset niin kuin
vanhat 90-luvun niin kuin tietokoneen tämmöiset seikkailupelit, etenkin LucasArtsin peleissä, niissä ne oli kaikki niin vänkyröitä ja vinoja ja semmosia jotenkin hulvattomia, että se maailma vaan se viehätti tosi paljon, joku Sam & Max Hit the Road tai jotain tämmöisiä, niin mä oon sieltä niin kuin kantanut mukana sitten omiin töihin tämmöistä tilojen ja asioiden vinouden käsitettä. Ja mikä sitten johdattaa mut semmoiseen asiaan, että tavallaan se tila ja kaikki ne niin kuin lavasteet, kaikki se, mistä se maailma koostuu, niin se ei ole pelkkää staattista. Mä kutsun niitä lavasteiksi, mutta ne ei ole pelkkiä niin kuin staattisia lavasteita, vaan ne elää sitä tarinaa ja sen päähenkilön sisäisiä olotiloja ja tämmöistä. Eli se niin kuin reagoi. Että se mikä saattaa, siis taustahan on tausta, se on siellä sen tehtävänä on olla siellä taustalla, ei siinä keskiössä. Mutta mulle se tausta on aika usein niin kuin se avain ja jotenkin se niin kuin tärkein elementti. Kerro kommenttikentässä, miten meni.